No niin, ja tervetuloa Spelangin pariin. Totta kai piti Spelankiakin tehdä viimeksi video. Kohta ei tuu viikkuu videoita, koska pidän pienen lomaa. Videoiden tekemisestä minä olen tehnyt näitä nyt niin epäahkerasti, niin jätäpä vielä tämmösen pienen pätkänkin video, pienen ajankin video, mutta ja ehkä on niinku paras vaihtoehto, kun saa. Mutta mikäs tähän, kun voi laittaa riemakkaan Spelankin pelalle. Oi. Ja saa niinku riehuta ympäri tätä paikkaa ja niin. Varmaan sitten olen pahoillisesti sitä, että mä en nyt viikkoa pääse tekemään mitään videota. Se oli kyllä paras tuli ikinä. Heitä ruukku. Se pauta tuo. Mikä? Käärme. Räjäytä kivi ilmaan, osu sillä suoraan sitä spawnannutta käärmettä. Paras luoja ikinä, titteli saavutettu. Aika ei tuomena. Ei se ainakaan vielä jää. Nyt ollaan plussan puolella. Eikä olla terroristeja. Meistä ei tullut terroristeja. Harmi. Minne se lensi? Ei saa karata. Ei saa kuolla ilman lupaani. Ei, tuolla on kauppa. Tähän meni hyvin. Tai hyvin huonosti. Riippuu miten ottaa. Peliä nyt mun kulta. Niin, mun kultapatsat. Täällä oli avain. Eikä se avain tuhoutunut. I just failed that. Pitää mennä etsimään avainta. Tää suurta ja kultaista. Missä kai liian? Mä ainakaan näytä tuolla. Mä en tältä sesti totta. Löytyypä ainakin sesti josta. Tai ainakin tietää siis missä sesti on. Se onko alhaalla päin murskautunut? Se päin pankoa tietää. Mutta ei enää köysiäkään. Jaa. Se on sitten joku tuolla tai murskalla. Ui. Se on siellä. Mutta loppuu muuten pommit tästä. Et oo tosiaan. Onks tuolla kaupassa pomme? On siellä pomme. Tää voi olla vielä pelastukseni. Tästä multa loppuu. Mulla on ainakin követ. No, oliks mulla ollut nää valmiit követ täällä? Eikä haamukaan tuu vielä hetki. Noin 5 sekuntiin. Pommeista. Mulla on kiire. Mitä minulla on juuri nyt? Vain hetki aikaa. Aamu, elää tule sieltä sitten. Aamu, sinun ei pitänyt tulla vielä. Et voisi odottaa. Miks sä muuttaa näitä timantit? Voi vitsi. I can film. There I am. I can film my body. No niin, tervetuloa tämmösen joku tämmönen mikäli bottipeli tämä nyt sitten onkaan, josta jotenkin Steamista satuin löytämään.
Elikäs, me ollaan nyt tämmönen botti, tai mä rakensin tämmösen botin, jolla me sitten mennään jonnekin Marsiin ja... Jää! Sitten tuotaan muita botteja. Tästä sen jotain hieman, niin... Tällä kerralla on niin se pielä, että mä en ollut nuo etuudenkaan. Mitä oli... Takaa. Tuolla on ensimmäinen botti. Ei välttämättä. So fast, miss me ei saa palkkaa. Kautta meidän alun. No, ehkä vähän tehokkaampi asia. Voi vitsi! Et tää nyt yhtään nyt. Tuhoiduinko mä?